No niin, hyvää iltapäivää kaikille ja ehkä tämä on kuitenkin parempi hetki kuin lounaan jälkeen tulla puhumaan, niin olette virkeinä. Sen verran voin sanoa tuosta omasta taustasta, että olen ollut Helsingin kaupungilla töissä nyt jo 37 vuotta ja siinä aikana on näkynyt aika paljon kaiken näköistä hallinnosta. Ja sitten tuosta tietoisen lautakunnasta, niin siellä on semmoisen parikymmentä vuotta ollut jäsenenä. Ja mielenkiintoista, että se työ ei ole suinkaan vähentynyt nyt, vaan pikemminkin tullut hakemuksia, poikkeushakemuksia, poikkeuslupahakemuksia lisää sinne. Ehkä juuri siitä syystä, että on haluttu saada nimenomaan lautakunnan tulkinta siitä, mikä on tämä oikeutettu etu. Ja sitten kun se on saatu, niin voi helpommin verrata siihen, kuin että jos itse joutuu sitten tuossa toukokuun jälkeen tulkitsemaan, onko oikeutettu etu tiettyyn käsittelyyn vai ei. No, mutta kaupungin organisaatiosta, niin ensinnäkin, niin kun täällä puhuttiin tästä lobbauksesta, niin Helsingin kaupunki oli kyllä aika voimakkaasti mukana lobbaamassa jo 2000-luvun alusta tai silloin, kun tietosuojan asetusta lähdettiin säätelemään siinä, että myöskin tämä julkisuus otetaan huomioon, koska Helsingin kaupungin toiminnassa hyvin olennaista on kaikki avoimuus ja julkisuus. Ja sitten tietysti haluamme ottaa huomioon yksityisyyden suojan ja liikesalaisuuksien suojan ja niin edelleen. Mutta se toiminta, mitä tehdään, niin se pitää olla mahdollisimman avointa ja julkista. Ja siksi me olemme olleet aika lailla edelläkävijöitä myöskin monissa tämmöisissä julkaisuasioissa. Ja tätä lobattiin nyt sitten ja saatiin ihan Brysseliä myöten. Ja saatiin sitten tämä artikla, joka mahdollistaa sen, että edelleenkin voimme pitää pöytäkirjamme ja päätöksemme muun muassa näkyvillä ja kuntalaiset voivat niitä kontrolloida. No, sitten tästä Helsingin kaupungin toiminnoista. Ollaan hiukan poikkeava noihin edellä oleviin siinä mielessä, että näytän ehkä tuon organisaatiokaavion vähän parempana täältä. Meillä on nyt 1.6. lukien ollut uusi organisaatio. Tässä kaikessa myllerryksessä, tietosuoja-asetusta ja muiden myllerryksessä, niin on sitten myöskin organisaatiota vaihdettu aika perinpohjaisesti. Eli valtuusto toki on pysynyt samana ja tarkastuslautakunta, mutta kaupunginhallitus on muuttunut nyt sitten siten, että siellä on 5 pormestaria, tai siis pormestaria, puolespormestarit ja 10 muuta jäsentä. Ja sen lisäksi meillä on sitten keskushallinto, johon kuuluu kaupungin kanslia, johon on yhdistetty monenlaisia vanhoja virastoja, kuitenkin kun 30 virastoa liikelaitosta yhdistetään, niin tulee melkoista muutosta. Sen lisäksi meillä on 4 toimialaa ja niillä ovat valtuutensa. Eli aikaisemmin toimielimiä oli noin 30, nyt sitten valtuuston kaupunginhallituksen lisäksi nämä toimialalautakunnat ja jotkin johtokuntia vielä. Ja tämä toimiala kattaa aika lailla ihmisten elämästä suuren osan. Ja siellä kertyy myöskin monenlaista tietoa. Meillä kertyy tietoa toki päätöksenteosta. Päätöksentekoa on tähän asti ollut noin 800-900 hyllymetriä vuodessa. Ja siinä mielessä me olemmekin pyrkineet sitten sähköiseen päätöksentekoon. 2011 aloitettiin meillä yhteinen koko kaupunkia koskeva yksi kirjaamopaikkapiste kaupungintalolla ja yksi järjestelmä, jossa kaikki näkyy. Eli siellä ollaan sitten sisäisestikin aika avoimia. Ja tuo järjestelmä on nyt sitten saatu tuossa vuonna myöskin sähköisen pysymän säilytyksen piiriin, eli enää ei nyt sitten kerro noita satoja hyllymetrejä pelkkää päätöksentekoaineistoa. Sen lisäksi meillä on myöskin hyvin monenlaisia asiakasrekisterejä, niin kuin voitte kuvitella tästä.
mutta tietysti koko soten, sosiaali- ja terveyspuolen toiminta valtavinen rekistereineen on kulttuurivapaa-ajassa liikuntapuolta, kulttuuria, orkesteria, museoita, taidemuseoita ja niin edelleen, monenlaista toimintaa, jossa on myös erilaisia asiakasrekistereitä. Meillä on omaa tutkimustoimintaa, aikaisemmin tietokeskus nykyisin on osana kaupungin kansliaa. Ja tehdään paitsi siellä omaa tutkimus- ja tilastointitoimintaa, niin myöskin sitten pyörittää monilla toimialoilla omaansa. Ja näistä meillä on tarkoitus kyllä laatia sitten rekisteri niin kuin tutkimusluvistakin, joita kaupunkiin kohdistuu monelta taholta. Toki 40 000 henkilöstöhallinnon tietojärjestelmät ja sitten tuosta lukuisista luottamushenkilöistä aiemmin oli noin 700, nyt vähän vähemmän kuin näitä lautakuntia vähemmän luottamushenkilöitä varajäsenineen siis. Sen lisäksi kaupunki on omistajana, pääasiallisen omistajana, eli oli tytäryhteisö ja noin 160 osakeyhtiötä ja niiden hallituksen määrääminen ja hallituksista huolta pitäminen niin on tietysti yksi rekisteröintipaikka, missä henkilötietoja kertyy. Tavattomasti siis kertyy henkilötietoja eri paikkoihin ja näissä yhteyksissä pitää sovittaa yhteen tosiaan tuo uusi tietosuoja-asetus, tietosuojalaki, josta mekin olemme antaneet oman lausuntomme, mutta myöskin julkisuuslaki, joka ei nyt vielä ole muuttunut ja jonka se versio, joka oli tietosuojalain liitteenä, niin oli ehkä hiukan väärin ymmärrystäkin niiltä, jotka sitä olivat antaneet, ainakin näin he kertovat sitten keskusteluissa. Joka tapauksessa tässä niin kuin pyritään yhteen sovittamaan tämä julkisuus ja tietosuoja. Ja yksi asia, joka nyt tässä uudessa organisaatiossa oli semmoinen pieneltä näyttävä, mutta merkittävä tässä kaikessa tiedonhallinnassa on se, että meillä yhdistettiin nyt yhteen tiedonhallintayksikköön tuonne kansliaan koko se asiakirjojen kirjo alkupäästä loppupäähän. Eli aiemmin meillä oli kaupunginarkisto erikseen ja esimerkiksi kirjaamo erikseen. Nyt ne kaikki ovat samassa yksikössä. Ja tällä toivotaan saatavan aikaiseksi sitä, että ymmärretään jo siellä, kun joku asia tulee vireille tai joku tieto tulee ensimmäistä kertaa toimintaan mukaan, että sillä voi olla jatkumoa ihan sitten pysyvän säilytykseenkin asti. Ja sitten toisaalta siellä myöskin siellä pysyvässä säilytyspuolella ymmärretään sitä, mitä tapahtuu, kun joku asia tulee, joku tieto tulee vireille. Ja tämä varmasti auttaa myöskin tässä organisoinnissa. Ja sitten meillä on tietysti julkisuuslain lisäksi myöskin kuntalaki, joka velvoittaa meidät esimerkiksi pitämään kaikki päätökset, eli ne on salassa pidettäviä, nähtävillä tietoverkossa. Muuten muutoksenhakuaika ei ole kuulua, eli muutoin niistä voidaan sitten hakea muutosta, oikaisua tai valittaa, ja päätös voi kumoutua vaikka kuinka monen vuoden päästä. Eli ne pitää olla siellä henkilötietoinen. Tämä tietysti tuo omaa vaatimustaan sille, että tietyssä vaiheessa muutoksenhakuajan päätyttyä, niin tuo henkilötieto pitää niistä poistua. Onneksi tuo 2011 käyttöön otettu järjestelmä, asianhallinnan päätöksenteon järjestelmä, on sisältänyt sen mahdollisuuden, että verkkoon menevistä päätöksistä poistetaan henkilötiedot. Ja nyt vaan täytyy ajoittaa ne niin, että ne poistuvat vasta sitten sen jälkeen, kun muutoksenhakuaika on päättynyt. Meillä on siis toisaalta siirtymistä sähköiseen säilytykseen, pysyvään säilytykseen,
nyt esimerkiksi koko päätöksentekoasiakirjajärjestelmä. Mutta sitten myöskin meillä on projekteja vireillä, jossa digitoidaan jo olemassa olevaa paperiaineistoa. Ja sekin on tärkeää, koska tällä hetkellä meillä on tuolla Kallion suojissa, eli Kalliosuojassa, Kalliossa, Kallion kaupunginosassa, noin 15 hymykilometriä aineistoa, jo olemassa olevaa aineistoa. Siinä ei ole vielä kaikkea sitä 20 vuoden aineistoa, joka nyt sitten tämän organisaatio-uudistuksen myötä on tullut virastoista tähän asti. Virastot ovat säilyttäneet noin 20 vuotta sitä omaa aineistoon ja sen seuluminen ja katsominen on sitten oma lukunsa. Eli puhutaan mittavista asioista ja näin ollen tämä digitointi, jota on aloitettu sieltä vanhimmista päätöksentekoasiakirjoista muun muassa, niin auttaa tietysti meitä sitten siinä tietopalvelussa, jota hoidamme myöskin. Jopa siinä määrin, että mietimme, miten ja millä tavalla saamme asiakirjoja verkkoon niin, että tutkijoiden ja tarvitsijoiden ei tarvitsisi tulla niitä katsomaan enää sinne paikan päälle tutkijasaleihin. Ja miten sitten siinä yhteydessä hoidetaan tarvittaessa tämä arviointi siitä, onko oikeutta käsitellä niitä tietoja. No, tällaisia kysymyksiä nyt sitten tosiaan on vireillä. Ja näin ollen, niin tuossa vuoden alussa jo kaupunginjohtaja, silloin meillä oli kaupunginjohtaja vielä, asetti tämmöisen tietosuojatyöryhmän, jonka tehtävänä oli valmistella nimenomaan tätä tietosuoja-asetuksen voimaantuloon liittyviä toimenpiteitä ja myöskin vähän inventoida olemassa olevia henkilötietoja ja sisältäviä tietojärjestelmiä. Tämä on tehty, on saatu tietoon, minkälaisia kaikenlaisia tietojärjestelmiä meillä on, missä on henkilötietoja. Henkilörekistereistähän meillä on ollut jo vuodesta 1999, eli henkilötietolain voimaan tultua rekisteriselosteet verkossa. Olimme siinä ensimmäinen toimija, joka laittoi rekisteriselosteet ja hyödynsimme sitä myöskin tässä informoinnissa rekisteröidyille. Sitten piti myöskin valmistella kaupungin yleiset tietosuojaa koskevat linjaukset. Ja nämä on tehty ja kaupunginhallitus on ne päättänyt. No sitten tämän kaupunginhallituksen päätöksen jälkeen, se oli 7.8. ja näytän sen kohtan, niin kansliapäällikkö, nyt kun meillä ei ole enää kaupunginjohtaja, maailmanpormestari ja apulaispormestarit, jotka ovat luottamushenkilöitä, ja sitten kansliapäällikkö, tämmöinen keskushallinnon johtaja, niin hän asetti uuden tietosuojatyöryhmän, jonka tehtävä sitten on jatkaa tätä työtä, kun on näin monta toimialaa, monenlaista toimijaa, satoja tietojärjestelmiä, joissa on henkilötietoja, niin asia ei ole ihan yksioikoinen, mutta pyrimme kyllä siihen, että kaikki tapahtuu laillisesti 25.5. Ja sitten myöskin on ollut tarpeen järjestää riittävästi koulutusta henkilöstölle. Toki emme voi kaikkia kouluttaa ihan tämmöisenä luokkakoulutuksen tai henkilökohtaisena koulutuksena. Näin ollen myöskin koulutuksessa on pyritty hyödyntämään videokoulutusta ja verkkokoulutusta. Ja tehtävänä on myöskin ohjeistaa ja seurata näitä henkilörekisterien kartoittamista ja uusien rekisteriselosteiden tai selosteiden laatimista. Ja suunnitella erilaisia toimintamalleja rekisteröityjen tietopyyntöjen käsittelyyn. Ja tuo kaupunginhallitushan onkin antanut tällaiset yleiset linjaukset, jotka silloin keväällä laadittiin. Ne löytyvät, niin kuin kaikki meidän päätöksemme, kaupungin verkkosivuilta. Ja katsotaan missä kohtaa täällä tässä kyseisessä kaupunginhallituksen. Se meni jo, no niin, tuossa. Tietosuojat, linjaukset ja
tosiaan kaikki kaupungin päätökset, siis oli kysymys toimielimen päätöksestä ja viranhaltijapäätöksestä, jos ne eivät ole salassa pidettäviä, ne löytyvät meidän Helfi, eli helfi.fi-sivustolta kohdasta kaupunki ja hallinto päätöksenteko. Ja siellä sitten kaupunginhallitus päätti noista tietosuojalinjauksista sen mukaista, kun tietosuojatyöryhmä oli niitä laittanut. Lisäksi kaupunginhallitus kehotti jatkovalmistelussa kehittämään mahdollisimman helppoja tapoja kaupunkilaisten saada itseään koskevat tiedot käyttöönsä. Eli tällainen lisäklemmi tähän nyt tähän tuli. Ja itse nuo tietosuojalinjaukset löytyvät sitten tuolta liitteestä, joka sekin on verkossa. Siellä on hyvin paljon tämmöisiä yleisiä periaatteita olemassa. Mutta myöskin sitten tästä henkilötietojen käsittelystä, mutta myöskin sitten nimenomaan tämä kaupungin rekisterisalusten malli tai tiedot, jotka sen rekisterisalusten on vähintään sisällettävä noista tulevista rekistereistä. Niissä on tosi paljon tekemistä myöskin. Ja sen lisäksi vielä sitten nämä organisoinnit. Eli tämä löytyy sieltä verkkosivuilta nyt sitten. Jos joku sitä haluaa käydä katselemassa ja jos haluaa sieltä kopioida, niin ihan vapaasti voi sitäkin tehdä. No, organisoinnissa niin lähdettiin siitä, että paitsi että meillä on tämä tietosuoja vastaava, joka aloittaa huomenna työnsä, niin ensinnäkin hänen asemansa turvaamiseksi niin kaupunginhallitus on valitsija, on virkasuhteinen ja toinen paikka on sitten kaupunginkanslian hallinto-osastolla. Ja tuo, se, että on kaupunginhallituksen valitsema, mikä ei siis Helsingin kaupungissa ole kovin tyypillistä, lähinnä erilaiset osastopäällikkö tai vastaavat osat valitaan kaupunginhallituksessa muuten, niin on tietysti tärkeä kysymys. Sitten, koska meidän organisaatio on iso, niin huomasta siellä on isoja toimijoita, sosiaali- ja terveystoimi, jossa on omaa lainsäädäntöä myöskin, kulttuurivapaikka, kasvatus, koulutus ja niin edelleen, niin jokaisella toimialalla on sitten oma tietosuojavastuuhenkilö, joka sijoittuu sinne kyseisen toimialan hallintoon. Ja edellytyksenä on lakimieskoulutus, ihan niin kuin tässä tietosuojavastaavallakin. Samoin liikelaitoksissa ja sitten kaupungin kansliassa eri osastoilla on tietosuojavastuuhenkilöt. Ja heidän tehtävänsä on vähän helpottaa tätä tietosuojavastaavan työtä tässä jättiorganisaatiossa. Lisäksi todetaan, että täytyy olla tietoturva-asioiden vastuuhenkilö sekä toimialoilla ja sitten kaupungin kansliassa toimii tuo tietotekniikka- ja viestintäosasto ja tietoturva-asiantuntija tällaisena tietoturva-asioiden vastuuhenkilöinä, jotka vastaavat lähinnä siitä teknisestä tietoturvapuolesta. Ja sen lisäksi täytyy tietysti olla riittävästi avustavaa henkilöstöä. Tällä hetkellä näyttää siltä, että tuo tietosuojaa vastaavalle, eli tälle asetuksen määräämälle henkilölle tulee ainakin 3 avustavaa henkilöä, joista vähintään yksi on lakimieskoulutuksen saanut. Koska myöskin varmaan näitä tietopyyntöjä ja muita tulee olemaan paljon. No sitten, meillä on tätä muotovalmistelua, jota tehdään tuo tietosuojatyöryhmä, nykyisin olemassa oleva, jatkaa työtä kesäkuun loppuun ensi vuonna ja avustaa siis tietosuojaa vastaavaa. Ja siinä on edustettuna kaikki toimialat ja keskushallinto. Meillä on tarkoitus laatia tietosuojakäsikirja, joka on tämmöinen verkko, siis sisäverkossa oleva verkkoversio, täydentyvä, helposti löydettävä. Meillä on kokemusta tästä hankinta-asioista, hankintakäsikirja, joka on helppolukuinen ja niin edelleen. Sitten meillä on vireillä henkilörekisterien analysointi. Kaikki olemassa olevat rekisterit analysoidaan analysointilomakkeella.
vuoden loppuun mennessä ja sen jälkeen lähdetään katsomaan nimenomaan sitä, että löytyykö sieltä, niin kuin näyttäisi löytyvän, sellaisia, jotka eivät oikeastaan ole itsenäisiä rekisterejä, joiden käyttötarkoitus on täysin sama, ja joista sitten selosteet vaaditaan ihan yhtä tai kahta selostetta. Me emme Helsingin kaupungille kuitenkaan pysty tekemään, mutta jos päästään muutaman kymmeneen, koska nuo toiminnot ovat hyvin erityyppisiä, niin hyvä on. Ja nyt erityisesti kiinnittää huomiota siihen, että saman käyttötarkoituksen omaavat, että esimerkiksi meillä on viestinnässä löytyy, jos käytte katsomassa rekisteriselosteet tuolta Helsingin kaupungin sivuilta, niin siellä on uutiskirje sitä ja uutiskirje tätä omana rekisterinä, ja näinhän se ei ole, vaan meillä on olemassa tiettyä uutisointia ja niillä on asiakasrekisteri. Ja niitä kirjeitä tulee ja menee. Kun Kalasatama valmistuu, niin tulee joku toinen projekti ja niin edelleen. No sitten mallit ovat hyvin tärkeitä näin isossa organisaatiossa. Ja malleja, kaupunginhallitus on nyt vahvistanut tuon selosteen mallin jo, mutta malleja täytyy vaatia vielä paljon lisää. Koulutuksia on jonkun verran ollut jo tänä syksynä lähinnä vastuuhenkilöille ja niin edelleen, mutta myöskin tätä verkkokoulutusta pyritään tekemään. Ja ne dokumentoidaan, jotta voidaan sitten näyttää tämä osoittamisvelvollisuus. Tiedonohjaussuunnitelma on äärimmäisen tärkeä tässä kaikessa myöskin, ja sitä on oltu laatimassa ja siinä on oma tiiminsä. Ja ennen kaikkea olemme havainneet, että käyttötarkoituksen pohtiminen ennen kuin otetaan mitään tietojärjestelmää käyttöön tai edes hankitaan, niin on äärimmäisen tärkeä. Tuo iso järjestelmä, joka meillä nyt on, noin 5000 henkilön asianhallinta- päätöksentekojärjestelmä Ahjo, niin siinä käytiin läpi nämä asiat, jotka meillä silloin rekisteriselostemallissa oli. Ja siinä päätyttiin ison mittaisuuden kuopilta. Mutta jos hankitaan vain järjestelmiä, eikä ole mietitty juuri näitä asioita, joita tietosuoja edellyttää, niin usein joutuu paikkaamaan maksamalla melkoisesti. No. Sitten vielä pohdittavia kysymyksiä. Esimerkiksi tänä aamuna mietittiin juuri sitä, miten nämä tietopyynnöt, kun henkilöt pyytävät itseään koskevia tietoja, miten ne organisoidaan, miten vastaukset organisoidaan, miten ne tehdään, tehdäänkö päätöksiä, miten säilytetään. Meidän on velvollisuus osoittaa, että olemme vastanneet, olemme julkishallinnon toimija, johon paitsi tietosuoja-asetus, niin hyvä hallinto myöskin asettaa tiettyjä edellytyksiä, kanteluita liikkuu. Isona kaupunkina meillä on aktiivisia osaavia toimijoita, jotka osaavat vaatia. Tämä on yksi kysymys, josta täytyy lähteä, että minkälaisia järjestelmiä me käytämme. Onko se yksi piste, se kirjaamo, onko se sähköinen asiointi, kuka kokoaa, niin kuin meidän nykyisessä palautujärjestelmässä esimerkiksi, hyödynnämmekö palautujärjestelmää, niin kuin osittain on tähän asti hyödynnetty esimerkiksi arkistossa näiden tietopyyntöjen toteuttamiseen, vai tuleeko joku oma järjestelmänsä, miten jos toimialat haluavat kaikki omia järjestelmiä, niin miten kirjaamo selviää siitä, ja niin edelleen. Monia kysymyksiä tulee tästä tietenkin esille, ja tämä täytyy organisoidusti tehdä. Meillä on puhuttu myöskin, jo viime keväänä päätettiin, että laadetaan tämmöinen tutkimusrekisteri, jossa olisi kaikki kaupungin tutkimukset, siis kaupungin itse tekemät, tilaamat ja tutkimusluvilla tehdyt. Ja tämän tarkoituksena on tietysti vähentää rahankulutusta päällekkäisiin tutkimuksiin. Mutta sekin tulee olemaan tämmöinen rekisteri, jossa mietimme sitten, että onko siinä näiden tutkimusten lisäksi myöskin ne perusaineistot, jotka tällä hetkellä muodostavat oman rekisterinsä, eivät yksittäisen tutkimuksen rekisterinä, vaan meillä on tietty massa perusaineistoa, joka on tietyllä palvelimella ja se muodostaa yhden rekisterin tällä hetkellä. No, oikeus tulla unohdetuksi on sitten kunnallishallinnossa vähän hankala. Meillä on päätösasiakirja, josta ihminen ei voi tulla unohdetuksi. Verkkoversioista toki poistetaan nämä henkilötiedot, niin kuin sanoin, muutoksessa koen kuluttua, mutta
me emme edes voi anonymisoida niitä, koska meillä täytyy olla ne alkuperäiset tällä hetkellä nyt sitten sähköisessä muodossa olevat päätösasiakirjat olemassa. Ja sieltä tietysti kuka tahansa voi käydä julkisista asiakirjoista katsomassa tai soittaa ja kysyä ja niin edelleen, ja saada sitten myöskin ne verkosta poistetut henkilötiedot. Mutta sitten meillä on paljon muita asioita, ja niissä meidän täytyy käydä läpi myöskin tämä rekisteröidyn oikeus tulla unohdetuksi. Totta kai sitten pohditaan myöskin sitä, kuka on milloinkin rekisterinpitäjä missäkin. Ja joissakin ylätason koko kaupunkia koskevissa se voi olla kaupunginhallitus, mutta sitten se voi olla joku toimielin, valtakunta, mutta myöskin viranhaltija. Ja sitten tietysti täytyy löytyä myöskin niitä vastuuhenkilöitä ja yhteyshenkilöitä. Ja parhaillaan, niin kuin sanoin, niin tämä analysointi on meneillään. Ja toki isossa organisaatiossa on vaikka on ohjeistettu ja vaikka on pyritty toimimaan sääntöjen mukaisesti, niin löytyy jokunen rekisteri, jossa vastuuhenkilö on jäänyt eläkkeelle jo 2 vuotta sitten tai jotain muuta vastaavaa. Ja nyt mietitään, miten tällaiselta voitaisiin välttyä, miten pystytään pitämään selvillä, minkälaista kontrollia meidän pitää vuosittain tehdä ja tarkistaa, että kaikki se, missä meillä henkilötietoja kerätään tai löytyy, niin että siellä on ne vastuuhenkilöt olemassa. He eivät ole jääneet eläkkeelle, lähteneet pois kaupungin palveluksesta tai jäätteneet ajan tasalla, että siellä ei ole enää selosteita sellaisista, mitkä ovat jo päättyneet, lopetettu, poistettu. Ja niin kuin sanoin, niin helsinkiläiset ovat hyvin aktiivisia, mikä on hyvä asia. Ja tästä syystä me haluamme pitää Helsingin kaupunginhallinnon erittäin hyvin toimivana ja laillisena. Ja siinä vaaditaan sitä aika moista juristiarmeijaa myöskin meiltä. Kiitoksia. Tuliko kysymyksiä mieleen tässä vaiheessa? Marja Piirainen Mavirasta. Mä olisin kysynyt, meillä on kaksi aika paljon erilaisia tiedotteita ja muita, mitä me lähetetään, niin kuin joko verkkokautta tai ihan sähköpostitse. Niin oletteko te niin tehnyt Helsingin kaupungilla myös tämmöisistä asiakasrekistereistä niin selosteet? Kyllä tähän asti on tehty ja nyt nimenomaan ongelma on se, että osittain toimijat ovat tehneet niin kuin yhden asiakasrekisterin per viranomainen tai per virasto tai per osasto keskushallinnossa. Sitten on esimerkiksi meidän viestintä, joka on laittanut sinne rekisteriksi jokaisen ja tehnyt rekisterisellosta jokaisesta aina uudesta toimivasta. Mutta meillä on tarkoitus yhdistää ne ja totta kai meillä on asiakasrekisteri, jonka tehtävä esimerkiksi, käyttötarkoitus esimerkiksi on tiedottaminen tai viestintä, ja silloin siinä sitten tulee vaihtumaan erilaisia uutiskirjeitä, erilaisia toimintoja, mutta kyllä. Joo. No miten te olette ratkaisut tämän niin kuin pyynnön siitä, että saanko sen rekisterissä pitää näitä henkilöitä? Oletteko te kysynyt jokaiselta niin kuin suostuksen siihen, että haluaa olla siellä rekisterissä? Ei, vaan siinä vaiheessa, kun he ovat itse ilmoittaneet haluavansa meiltä, niin olemme lähteneet siitä, että se perustuu tähän asiakkuuteen. Okei, kiitos. Muita kysymyksiä? Yksi kysymys pitää vielä, jos on. Ilmeisesti ollaan tyytyväisiä. Kiitos vielä kerran. Ja meillä on seuraava vuorossa Svenska Literaturstiftelsen jatkaapi Ilmainen kansliapäällikkö Jonas Luoma. Kertoo SLS:n valmistautumisesta tähän asetukseen.